and we won't let you down. Elisa Petti riehuu siellä. Kuningattarhan se on, tuo Elisa Petti. Joo, mutta Elisa Pettiä enempi varmaan kiinnostaa immeisiä, että missä, minkälaisessa kuomennessa muru on nyt tällä hetkellä. Murusta ei ole parin päivään nyt tullut päivitystä tehtyä, niin tehdään nyt. Tuossahan se on, pötkä. Muuri. Kultamuuri. Nyt. Muuri. Nyt. Kiitän poika tämmöinen. Muru on semmoinen kisan poika, mukava pikkinen kisan poika. Niin kuin huomasi se tötterö, niin se kauluri piti ottaa pois. Se on sitä kaulurista huolimatta, niin se pääsi nuolemaan näitä huovoja tiellä. Ja itse asiassa tämä on nyt oikeastaan, onkohan 4. vai 5. kehitysversio näitä, näitä nuolemisesteitä. No ensimmäinen oli se kauluri. No sillä se pääsi nuolemaan itseään. Sitten minä tein sille kaulurille, minä levitin sitä vähäsen, semmoisen lisälaajanteen. No, edelleenkin se pääsi nuolemaan itseään, mutta se oli, se ei muutenkaan se ei toimivaa ollut, koska se, kun se levisi tietysti, niin se ei sitten, se jää huonekalluihin kiinni ja niin sekään ei ollut hyvä. No, se heitettiin kauluri pois. Sitten laitettiin kissa, niin oli vanhat sukkahousut. Siitä tehtiin semmoinen säkki tai putsukka ja sinne kissa, jotta jaloilla oli reijät ja hännällä. No se tuntui, että se on hyvä ratkaisu nyt, tuo se toimii. No eikö mitään toiminna. Hän se yhden yön seuvun oli ja se yöllä repi, se oli ihan, alkoi vähän riekaleita sitä aamusella jäljellä. Ja nyt se sitten tämä on nyt sitten 4. vai 5. kehitysversio. Niin tätä ennen oli vielä siitä sukasta, siitä sukkahoususysteemistä oli semmoinen versio, jotta työnnettiin vaahtomuovia tänne semmoinen selekkään. Että se ei olisi pääsi nuolemaan. No pääsi se silti. Ja eikä se vaahtomuovi ei sillä levy ei pysynyt. Sitten isä oli tämän tehnyt tämän normaalin mikrokuituliinan. Niin se oli ommeltu tuohon, jotta hännän sai siitä. Ja tieltä on sitten vähän noilla naruilla kiinni. Niin tämä on nyt osoittautunut toimivimmaksi ratkaisuksi nyt tällä erre. Se on... Se ei haittu kissoa mitenkään, niin kuin kauluri, se oli hyvin hankala huomas, kun ei, se hyvin, monessa asennossa ei pystynyt nukkumaan. Tämä ei haittu kissoa mitenkään. Haittuuko te muru kissu? Ei te murua nyt. Muru on vähän kahto. Minä nukuin niin mukavasti tullut höpöttämään. Tuo aina höpöttää ja joutavu aina tulee vehkele aina, niin ei se kissan pojat nukkua, kun se... höpättää aina. Nyt muru reppana semmoinen. Pikkuinen muru. Niin nyt tuossa iltaisella voitelin tieltä, tuolla on semmoista hunajavoijetta. Nämä huovat. Niin on ruvenneet kuivamaan. Reunat on ihan kovat ja on niinku kuivamaan ruven. Ei ole ennen vertipu eikä verestävää. Niin se, jos ei pääse nuolemaan, se näköjään hyvin nopeasti rupeaa korjaatumaan siitä. Nukuuttaahan tuo vain kisan poikko. Että tällä ei ole kovasti kahto ovu, että minä lähden hiiluvaitiaa kahtelemaan. Mutta ei nyt vielä lähdetä hiiluvaitiaa kahtelemaan. Ei lähdetä vielä hiiluvaiten pelliin.
antaa nyt misuun niin heiluvaatijani. Niin, muun. Reppana semmoinen. Hyryttelemään ruppee kisanpoika. Kisanpoika ruppee hyryttelemään. Mahottomampiin kisanpoika. Kiitänkiä taas. Tosiaankin tämä kehitysversio nyt näyttäisi toimivan kohtuu hyvin. En tiedä. Tuolla se on se huova. On se niinku se on ruvennut kuivamaan ja kurrotumaan umpeen. Usein vaan ei nuole, niin se aika nopeasti ruppee näköjään paranee. Toivotaan näin, jotta se jatkuu tämä homma. Vielä on antibioottia, on vielä yksi tabletti jäljellä. Niin, nukuvaan siitä. Nukuvaan siinä pötkytään. Sängyn päällä kaikissa rauhassa muru pötkö. Pötkytyshommissa on kisan poika semmoinen. Muru kissa. Niin. No kuka nyt siinä? Tai se vähän parempaan päin nyt on menossa, vaikka olisi muutama oli hankalaa päivä tuossa. Mutta siihenkin se on se, kun nämä poloiset ymmärrä sitä, että ei pitäisi nuolta sitä huovoa, jotta se paranisi. Sitten kun se yrittää jottaa siihen laittoon, niin ne nahuu vaan vastaan, jotta ei. Vaikka miten auttaisi. Mutta kyllä se nyt niin näyttäisi, että se ruppaisi sitä. Pikkuhiljaa muru ruppaat, koska pitää hiluvaatiakaan. Tämmöisiä lääkkeitä sillä on ollut. Kelsium vet, tuommoista tablettia on ollut. Ja sitten on ollut Vetramil, tämmöistä voidetta, on tätä minä laitoin iltasella. Ja sitten tätä on usein pantu, tätä Vetramil on tätä spreitä. Musta hunajan voidetta, jotta on tuo. Jotta kaiken näköistä. Niin. Näitä on näitä lääkkeitä. Lääkkeitä on ollut. Katsotaan nyt antaa kun emet. Tuossa on vielä ressurukan kipulääkkeitä on vielä koiralle. Ressurukka on jo siellä haavassa. Muru nyt ei vielä onneksi. Vaikka se vaan on onni, jotta saatiin se kiinni, että menin tuonne aitan alle, jotta ei lähtenä mehtään juoksemaan. Sitten se olisi ollut hankalampi. Miten sen sieltä sopi ajeltu vaan pois. Ei miten. Mitsubishillähän se on ollut raskasta aikaa, kun on joutunut kahden kissan hommat tekemään, niin on hiiruvaatia. Misu on kantanut hiirulaisia aamusta iltaan, joutuu kahden kissan hommat tekemään nyt. Mitsubish! Misu on pellolla, taitaa nytkin olla pellolla. Muuro sitten. Sauna lämmitettiin semmoinen lämpimään saunaan nukkumaan. Muru on tuolla nyt isän luona, niin tai tuvassa, missä haluu, niin yön nukku. Mutta muru on, et ainakaan pahempi, se on vähän semmoinen kuin superhessulla nyt tuo viitta sinne pian. Viittaa kintalla. Kiitän poika viittaa kintalla. Kiitän ketään. Muru kissa, niin nukuvan siihen.